Oikein hyvää päivää. Elämme vakavia aikoja, kuten tiedetään, jopa niin vakavia, että elinkeinoelämän tutkimuslaitos Etla jätti suhdanneennusteensa väliin. Sekään ei osaa nyt ennustaa. Palataan asiaan toukokuussa. Hallitus puolestaan päätti jättää väliin talvisodan päättymisen 80-vuotismuistojuhlan, mutta liput sentään liehuvat. On se luojan lykky muuten, ettei silloin 80 vuotta sitten tai vähän yli ollut vielä sosiaalista mediaa. Koko netti neuvomassa Mannerheimia, mitä nyt pitäisi oikein tehdä, mikä on seuraava liike. Liian hitaasti, liian vähän. Ja toinen puoli somekansaa ilkkumassa, että mikä ihmeen sota, mokommankin rähäkkä. Hallitus perui yli 500 hengen yleisötilaisuudet ja kansa vastasi huutoon. Kaikki yhtä aikaa Prismaa hakemaan vessapaperia, missä on talvisodan henki. Ja sitten on tämä Trump, mies, joka pani maailmantalouden lopullisesti sekaisin kieltämällä lennot Euroopasta Amerikkaa, vaikka koronamörkö riehuu täyttä päätä jo Amerikassakin. No, Trumpilla on vaalit tulossa. Mutta saa nähdä, käykö tässä lopulta niin, että Trump häviää vaalit, mutta saa vielä jonkun ilmastopalkinnon, kenties jopa suosikkinsa Greta Thunbergin kädestä. No, Venäjällä ei ole vaalimurheita, ei kun perustuslaki uusiksi ja taas mennään. Eipä kyllä näytä sen koommin olevan koronamurheitakaan, kumma juttu. Ja sitten hyviä uutisia niitäkin on. Nimittäin Kiina, josta kaikki alkoi, näyttää saavan koronan jo hallintaansa, mutta Kiina ei olisi Kiina, jos ei se saman tien heristäisi sormiaan muulle maailmalle ja sanoisi, että koko homma saattaa muuten olla kesäkuussa ohi, niin jos muut maat älyävät toimia yhtä fiksusti kuin Kiina, joka tosin tammikuun loppupuolelle salaili koko juttua ja alkoi sitten vasta toimia. Lisää hyviä uutisia. Oli se nimittäin onni, että älysimme silloin marraskuussa juhlia huuhkajien EM-kisapaikkaa kuin Euroopan mestaruutta, jos ei kisoja tulekaan. Eivät olleet muissa maissa ollenkaan näin nokkelia. Ja lopuksi tähän sopii ehkä brittien ja Winston Churchillin sodanaikainen mietelause. Keep calm and carry on.